Olet kalenterin kautta jakanut ilmoituksen Lynk-tapaamiseen ja kirjaudut sillä linkillä, kuten muutkin. Tässä avautuu web-app, eli ei tässä tapauksessa käytetä Lynk-ohjelmaa. Saat osallistua listan esille ja voit siitä tarkistaa, onko kaikilla mikrofonit ja kamerat käytössä. Joskus muut ohjelmat voivat häiritä, esimerkiksi jos Skype on samanaikaisesti käytössä. Tässä punaisessa ruudussa on oppilas, joka myös kirjautuu samalla linkillä ja web-appin kautta. Tässä tulisi käyttää omia tunnuksia eikä vierastunnuksia. Ja ihan kohta sekä opettaja että oppilas ovat kirjautuneena ja näkyvät osallistujalistassa. Käynnistä oma kamera klikkaamalla tästä. Valitse sitten käynnistä video. Näet tässä, että oma kuva näkyy aina pienempänä kuvakkeena ja muiden osallistujien videot suurimpana. Jos jollakin on ongelmia webbikameran tai mikrofonin kanssa, voit keskustella chattiruudun välityksellä. Paras neuvo ongelmatilanteissa on sulkea kaikki muut ohjelmat. Jos sekään ei tepsi, käynnistä tietokone uudelleen. Jos haluat, että oppilaat käyttävät omaa materiaalia ja esittelevät sitä, varmistu, että ovat tässä esittelijöinä, eivätkä vaan osallistujina. Oppilaatkin kytkevät webbikameransa samalla tavalla kuin opettajakin. Ja he näkevät oman kuvansa pienenä ja opettajan isona. Pikaviestiruuta voit käyttää joko niin, että lähetät yksityisviestiä tai osoitat sen koko ryhmälle. Sitä voi myöskin käyttää opetuksissa niin, että oppilaat lähettävät kysymyksiään opettajalle. Eivät tällöin tarvitse keskeyttää opetusta. Otan nyt käyttöön PowerPointin. Jos haluan käyttää jotain aiemmin käytettyä, se näkyy tässä listassa. Muussa tapauksessa valitsen kuvakkeen, joka on tämän listan yläpuolella. Tällöin PowerPoint latautuu Lynkkiin ja on hetken kuluttua valmis käytettäväksi. Kun vaihdat opettajana sivua, se vaihtuu myöskin oppilailla automaattisesti. Ja kaikki muu, mitä teet tällä PowerPointilla, synkronoituu. Eli jos käytät kynää, tekstiruutua, alleviivauskynää tai jotain muita näistä ominaisuuksista, se välittyy oppilaiden ruutuihin. Jos haluat, että oppilaat käyttävät näitä, varmistu, että ovat käyttäjälistassa esittelijöinä eivätkä osallistujina. Mieti, kun teet PowerPointia, minkälaisia kuvia voit tässä käyttää ja millä tavalla voit olla vuorovaikutuksessa oppilaiden kanssa. Mieti myös, pystyisikö Lynkkiä käyttämään luokkatilanteessa, eli vaikka kaikki ovat paikalla, mutta voivat työskennellä tämän yhteisen kuvan kanssa. Ja tämä kuva voisi olla esimerkiksi kartta tai vuokaavio tai mikä tahansa. Ja päätä esitys klikkaamalla nappia. Piirtotaulu on erityisen käyttökelpoinen, jos sinulla on sellainen käytettävissä. Avaa ja voit, kuten PowerPointin käytössä, myös tässä käyttää erilaisia piirtotyökaluja. Ja tämä välittyy tietenkin sitten oppilaille. Muista tässäkin tapauksessa, että teet oppilaista esittelijöitä, eivätkä ole ainoastaan osallistujia.
Ja päätä tämä esittely samalla tavalla kuten PowerPointinkin. Ja nyt vuorossa kysely. Eli voimme asettaa kysymyksen ja kaikki osallistujat voivat vastata siihen, voivat jopa muuttaa vastaustaan. Tämä on varmasti käyttökelpoinen sellaisissa aiheissa, jossa ei oikeastaan löydy mitään oikeata vastausta, vaan kaikki on tulkinnanvaraista. Ja tämä voi antaa aihetta uusiin keskusteluihin. Ja seuraavana vuorossa kysymykset vastaukset. Tässä voit valita kaksi eri tapaa. Muokatut kysymykset ja avoimet kysymykset. Ensin mainitussa on tärkeää, että opettajat tai ne, jotka ovat vastaamassa näihin kysymyksiin, ovat esittelijöitä ja kaikki oppilaat ovat ainoastaan osallistujia. Tässä kysymykset tulevat ensin näkyviin ainoastaan esittelijöille, eli opettajalle, ja vasta kun niihin on vastattu, kysymykset ja vastaukset tulevat näkyviin kaikille muille, eli opettajille. Ja toisessa vaihtoehdossa, eli avoimet kysymykset. Siinä tapauksessa kaikki, olivatpa ne sitten esittelijöitä tai osallistujia, jokainen voi niihin vastailla ja kaikki näkevät sekä kysymykset ja vastaukset heti, kun niihin on vastattu. Ja vielä kertauksena, oppilaskin pystyy jakamaan, mutta hänen on oltava esittelijä eikä vain osallistuja. Ja tällä tavalla haetaan tiedosto, se voi olla PowerPoint, voi myöskin jakaa muunlaisia tiedostoja. Ja tämä tulee näkyviin kaikille muille osallistujille ja esittelijöille. Lopeta esitys ja päätä kokous valitsemalla punainen luuri.